muistutella ihmisiä niistä tavoitteista ja siitä, miksi sitä muutosta tehdään. Että me ollaan kuultu paljon asiakkaiden ääntä niin kuin valtakunnallistikin tässä LAPE-muutostyön valmistelussa ja Pirkanmaalla. Ja tavoitteet on sen mukaisia, mitä asiakkaat on toivonut, että nostaa se aina siinä esiin, kun mahdollisesti jotakin muutosvastarintaa tulee. Niin. Ja sitten tietenkin huomioida se, ne, tai pitää esillä niitä LAPE-tavoitteita siinä sote-muutostyöskentelyssä, että kun luodaan isompia rakenteita, niin että ne LAPEn tavoitteet olisi mahdollista toteuttaa niissä.